Tehdään vielä yksi anamuuli. Resetti. Ranna. No, mitä mietitään? Laitetaan sitä 1000 metriä. Anu. Pitäisikö laittaa pelottava? Saadaan kontenttia. Mietitään sit pelottavaa. Ettei kauan. Scary. Get him. Looking for an anomaly. Please wait. Mitä toi? No toi nyt ei pelottanut. Hei, me päästiin. Mut mä en näe sitä. Se löysi voidin. Se ei oo kovin pitkällä. Navigate. Reitti. Pyörällä. 2 minuuttia pyörällä. Jokeisten hautausmaan vieressä. Siellä on tota... Jokeisten hautausmaa on tuolla. Ehkä tässä on jotain. Mennään sinne sitten. Right. No niin, lähdetään sinne hautausmaalle. No niin, me saavuttiin nyt tänne hautausmaalle kautta kirkolle ja nyt on tää pyöräkamera, niin on nyt sit laturissa ja nyt laitan tää johonkin. Ylettiinkö se maahan jopa ylettyä? No otetaan se siihen sitten. No niin, tää nyt saa kuvata ton 20 minuuttia tossa. Ja sit mä otan puhelinkameran tähän näin. Mun pitää nyt ihmetellä. Me ei olla lähelläkään enää tota paikkaa, koska se menee jonkun pihalle. Tuolla on yksityistalo ja piha. Ja me ollaan nyt vähän korkeammalla sitä sitten. Mutta pyöritään tässä nyt jonkun aikaa ja ihmetellään, jos täällä jotain olisi. Joo. En oikein nyt tiedä mitä täällä on, mutta mennään nyt ihmettelemään. Täällä kuitenkin mennään kävelytie. Siellä menee jäniskevennys. No. Ilmeisesti tuollakin oleva talo on yksityistalo. En oikein ymmärrä miksi. Eihän tässä nyt ole mitään ihmeellistä sinänsä. Se on tässä vähän tämmönen creepy meininki. Mitäköhän kello on? Mulla ei mitään tajua kellosta. Kello on nyt 11 minuuttia yli 12. Ja en mitenkään suunnitellut sitä, että tähän aikaan olisin täällä, vaan se nyt vaan sattuu meneen niin kuin siellä metsässä meni niin kauan. Ai niin, tehdään yksi pikku stoppi tähän. Noin, mulla oli tossa puhelimessa äänet päällä, että jos tulee viestejä ja muuta, niin ei sit häiritse kuvaamista. Me varmaan voidaan mennä tohon niinku johonkin niinku vähän lähemmäs sitä
sitä pistettä, mutta ei mitenkään niin kuin liian lähellä. Kun on kuitenkin pihoja. Se ilmeisesti niin kuin on tossa niin kuin ton takana jossain. Mä en tiedä miksi se siihen ohjas. Se on vaan niinku tässä jossain voi olla, niinku, että sehän on aina lähettyvillä. Ei siinä tarvi niinku kirjaimellisesti siihen pisteelle mennä. Aika hienosti tulee toi varjo. Onks oikeastaan kääntää tän noin. Eli kyllä se on parempi vähän alempana olla, joo. Siis mulla kun on tää... Joo, tästä menee joku tie tai joku. Se menee sinne päin. Tässä pitäisi olla jotain pelottavaa. No. Aina kun kattoo noita tuolla noin, niin kyllähän siinä aika creepy juttu on. En tiedä. Tai se on hyvä juttu, mutta siis tietyt vipat tommosesta ristilajitelmasta tuolla katolla. No, tää on niinku parkkipaikka. Kirkon kautta hautausmaan parkkipaikka ilmeisesti tämä tässä. Ei mitään ihmeellistä. On toi nyt aika moni. Käydäänkö tekemässä pieni lenkki tuolla? Mä en tiedä, kai sinne saa mennä, mutta en mä tiedä, onko se nyt niinku mitenkään soveliasta sinänsä mennä sinne kuvailemaan tuonne hautausmaan puolelle. Siis mähän tein sen esittelyvideon silloin joskus aikoinaan täydellä 4K:lla. Päästä YouTubeen. Aha, jaha. No. Mitä ihme? Siis tuon täytyy olla niinku ihmisiä. Tuolla täytyy olla ihmisiä. Kuuluu semmonen muang. Tuot kuullut semmonen... Se on pakko olla ihmisiä. Se on pakko. Vau. Wow. Onks tohon, tuleeks tohon joku spottivalo jostain? Kyllä varmaan tulee.
tehdään tähän semmoinen pieni, lyhyt kävely tässä, nyt kun täällä ollaan, mut. Anteeksi sitten tärisevästä kuvasta, kun tarkoitus on kuvata tuolla toisella kameralla, mutta säästetään se nakku, mennään vielä kolmannelle pisteelle tästä, mut. Joo. Mun käsiä, varjoja. Joo, tossa se spotti on. Se osoittaa tuohon. Ja tuolla on toinen. Kyllä tekee hieno. Enkeli. Wow. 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 Joo, no, tää ei ollut tarkoituksenmukaista nyt tulla tänne, mutta oh shit. Tää oli joku lintu. Oh. Se on veteraani hautu. Mä muistan vieläkin nää yllättävän hyvin nää vanhemmat hautakivet ja siltä käynniltä silloin. Toi oli koira, vähän kauempaa, tuolta jostain. Vähän semmonen painava olo, en tiedä mikä. Siis, no joo, hehe, mut siis semmonen. Sielläkin oli jäniskevennys. Tää on nyt laitettu sitten tämä. Onko se korjattu jo? Sinne on tuotu pynttilöitä.
Siinä vesikin sitten alkaa jossain vaiheessa virrata. On se märkä. Nyt niin. Niinku outo fiilis. No joo, ei sitä nyt normaalisti keskivällä hiippailla jossain hautausmaalla. Mutta ei. I come in peace, ei mitään. En ole täällä epäkunnioittavissa merkeissä, vaan muuten vaan. Silloin viimeksi kun mä olin, niin mä näin siinä mun videolla. Näin vähän. En sitten tiedä, tuliko se mitään, mutta tuolla viimeisellä rivillä, tuolla menee semmonen hiekkatie kanssani, hautojen takana, niin oli semmonen vaalea hahmo. Mutta se sattui olla tietenkin joku ihminen vai joka kävi haudalla tai jotain, mutta se oli vähän outo. Se käveli jotenkin, tai sen nopeus oli semmoinen outo. Katsokaa se siltä videolta. Se löytyy sieltä kyllä. Kyllä tää otsalamppusysteemi, tää on aivan mahtava. Antaa just sopivan keilan tota valoa. Voi muuten olla, että me ei tehdä sitä kolmatta pistettä tänään, me tehdään se huomenna, koska alkaa käymään niin myöhään. Emme täällä mitään pelottavia lipoja saa kyllä en sitten millään. Mutta on semmonen raskas, vähän outo olo. Jotain niinku, mut ei mitään pelottavaa. Toi on koira tuolla jossain. What?
paras lähteä takaisin. Se mun pyörä on siellä. Kyllä toi on tuo. Kyllä toi on toi tota. Onko se nyt kellotapuli? Mikä se oli? On se hieno. Siihen pitäisi saada kanssa spotti. Varsinkin tuonne katolle näyttämään noita ristejä. Mut siihen voisi tulla ihan niinku valkoinen valo, että tommoista oranssia. Tuo graniittiristi on tuolla kyllä, onko se nyt graniitti? On kyllä hieno. En sinänsä tiedä, onko toi niinku kovin rauhoittava paikka istua niinku selkähautoihin päin. Mä en oikein tiedä. Mä en ehkä niinku tossa viihtyisi. En mä tiedä. Joku semmonen on kyllä. Risti tossa päällä. Siellä on jäniskevennys. Sieltä se kattelee. Onko se jänis? Haudan takaa katselee. Hän on säikäyttäistä vähän se. Siellä. Pomppia. Vai onko? Enhän. Onhan se siinä. Oho, hänhän on oikea yksilö. Onko se jänis? Onko se jänis? Joku peuru. Itse, kun ei tosta oikein saanut selvää, kun se tolleen meni. Joo. Sitä toi koira varmaan haukkuu. Nyt on kyllä hieno. Karjalla tähän. Se on kyllä hieno. Joo, pyörä on tallella vielä. Kaista sitten. Onko se jänis kevennyt siellä vieläkin? Sieltä se. No joo, mä jatkan tästä nyt kotiin päin. Tuli tämmönen reissu tästä, näin ei ollut tarkoitus mennä tohon, mutta kun se nyt näytti tonne ihan väärää paikkaa siinä mielessä, niin tota. Joo, okei, kai mä tästä. Täältä siis tähän.